jos sitäkään tänne tultiin. Mihin suuntaan on lähtenyt? On nokka tonne. Pitäis lähteä tonne päin mun mielestä. Ei, meneekö se tuolta vaan? No mun mielestä tonne päin ja sit tuolta kertaa lenkin tuon takas tänne. Ei ne kai lähekkään sit sinne. Mä käsitin, että ne menee tästä nyt tonne Hangonväylälle takas. No mä en oo kattonut reittikarttaa, mä en tiedä yhtään. Voi on hyvä rakka.